Remo täällä ja tervetuloa NHL 16 ensimmäiseen teambuildiin. Oikeastaan tää on vaan se perus joka vuoden alkuinen joukkuepäivitys, joka tehdään ihan vaan pienten budjettien puitteissa. Mä oon nyt ehtinyt analysoida tän HUTin pelaajistoa jo 2 viikon ajan. Ja mä oon sieltä nyt miettinyt, että kun mulla ei nyt kauheasti ollut rahaa käytettävissä, niin että ketkä olis sieltä ne optimaalisimmat, parhaimmat pelaajat, joiden kokonaisuus on alle 86. Ja mä etin ne, ja mä muodostin niistä mun mielestä parhaimman mahdollisen joukkueen. Ja tän joukkueen yhteisinta tällä hetkellä, kun mä tän ostin, oli vaan vaivaset 30 tonnia. Joten mä tuon tän videon teille myös siksi, että te, joilla ei oo kauheasti rahaa HUTissa, ja mietitte, että ketä pelaajaa teidän pitäisi hankkia, jos te haluatte voittaa pelejä, niin voitte käyttää tätä videota ja tätä joukkuetta pienenä ohjenuorena. Jotenka, aloitetaan. Uhuu! Jotenka täällä sitä sitten ollaan. Lähdetään kasaamaan välittömästi joukkuetta. Ihan pohjamudista. Ensimmäisen totta kai valmentaja. Se on Samuels. Pelin paras valmentaja. Skuini on toiseksi paras ja Fiddler on kolmanneksi paras coach tässä pelissä, jos teillä jotain on sitä miettimistä, mutta Samuels on paras ja sitä kannattaa käyttää. Jotenka maalivahdeiksi 2 äijää olen valinnut tänne. Anders Lindback ihan huvikseen sen vuoksi, että jos sattuu joskus pelejä häviä, mutta toisaalta tässä pelissä on jo käytettävinä nämä väsymyksen poistavat boostit, joten sille ei periaatteessa ole väliä. Jotenka triviaali ykkösmaalivahti. Scott Darling, HUT Live. Tää oli se poikkeus, mistä mä puhuin. Elikkä te voisitte oikeastaan ostaa Darlingista vaan sen normiversion, joka maksaa 450. Tää on semmoista 7-6,5 tonnia tämä HUT Live. Mä ostin sen ihan vaan siksi, koska tässä jäi yllättävän paljon ylijäämää mulle, niin tungin tänne ensimmäisen tämmösen erikoiskorttiversion myöskin. Ei siinä mitään. Jos te mietitte, että nyt täällä Darlingilla niin tää olisi 35 tonnia tää tiimi, muuten se olisi se 30, sanoisin näin. Jotenka, sitten pakistoon. 6 puolustajaa, tästä lähtee. Vlasic, Schultz, Bowmeister, Green, Riley ja Vatanen. Joten siinä näkyy. Mun mielestä 3 parasta alle 86 leftin ja 3 parasta alle 86 rightin pakkia erikseen. Siirrytään hyökkäistöön. Jakupov, Bozak, Hagelin, Cogliano, Kamaleri, Semin, Gaudreau, Vilppula, Zibanejad, Pötker, Vrbata ja kuka? Saatte arvailla hetken, kuka on ykkössentteri. Mä en oo nimittäin ostanut sitä vielä. Ja sille on tietty syy. Elikkä 2 tän joukkueen pelaajista on tullut mulle lahjoituksina. Ja niistä on nyt pakko mainita ja pitää mainita tässä vaiheessa. Ensimmäinen, Johnny Gaudreau Rotterdamin toimesta. Lahjoituksena tuli mulle tossa noin. Ja sehän on erittäin hieno homma. Ja toinen lahjoitus, se on mulla täällä aika lailla suorana. Täällä oli mulla tämmönen maalivahtibuussi täällä näin. Täällä on yksi vaihtotarjous, jonka minulle laittoi Sikarihuuli kolmonen. On tää hienoa. Saatiin siihen ensimmäiset lahjoitukset tän vuoden osalta. Joten katsotaas mitä tää tulee. Darren Helm. Ja 500 coinsia päälle. Darren Helm tulee ykkössentteriksi. Loistavaa sikarihuoli. Kiitos tästä. Joten siinä se on kokonaisuudessaan. Tällä joukkueella mä lähden jatkamaan matkamestaruussarjaa johonkin tiettyyn pisteeseen saakka. Kyllä tuolla ainakin muutama divari tulee nyt vedeltyä tässä. Elikkäs, jos Darling olisi ollut normikortti, niin tää on siis 30 tonnin tiimi. Parhaimmat mahdolliset äijät, joita alle 86 löytyy. Ja nyt mun pitää vähän selittää näitä. Elikäs, te voitte miettiä, että miksi mulla on Gaudreau kakkosessa, miksi nämä 3 on yhdessä, ja miksi mulla on joku Tyler Bozak nelosentterinä. No, katsotaas
tämän tiimin pistekaavoitukset, mitkä mä laskin näin ollen ja minkä perusteella mä oikein kattelin näitä pelaajia. Eli siis mun piti löytää mahdollisimman paljon raitteja, niitä ei ollut enempää kuin noin 3-4, se olisi sitten maksanut aika paljon. Ja sitten noita lefteistä, niin tosta huomataan, että Johnny Gaudreauhan on aivan ylivoimainen noissa pisteissä, 4-4-6 about. Sitten seuraavana tulee sitten vasta joku Bödger, jossa on ihan jossain perässä hiihteenä siellä. Niin se syy, miksi Gaudreau todellakin on vasta kakkosessa, on se, että tää mun ykkösketju, nää kolme äijää, Virpaattaa, Helmi ja Bödger, on ainoat äijät tässä tiimissä, joilla on 80 kunto. Kaikilla muilla on vähintään 82, ja ne, joilla on alle sen 85 suunnilleen, nekin löytyy täällä Hagelinia ja Kupovin muodossa ainoastaan. Jotenka siltä pohjalta samankuntoisia äijä kannattaa laittaa aina samaan ketjuun. Sitten tää sentteriosasto, totta kai, aloitusten pohjalta. Ja sitten tää Pousak. Niin tää voitti nyt niukin naukin mun mielestä kamppailun nelosentterin tontin äijän asemasta yli Brandon Dubinskin ja Antoine Vermetten. Jopa Vermetten. No, ei se ollut oikeastaan kauhean edes juttu siinäkään. Vermettenin melkein 4 pistettä huonompi rankin pisteen, mitä mä laskin. Että ei siinä ollut enää mistään semmoista edes kyse. Ja sitten Dubinski 2 pykälää eroa aloituksessa. Ja Pousak on 1 pykälän nopeampi. Ja sai paremmat pisteet. Jotenka kyllä se vaan niin, että joku Pousak päästä ne, mutta ottaen huomioon sitten taas, että tämän tiimin taso alle 86 ainoastaan. Sitten kuten tästä huomattiin tuossa puolustuksen osalta, niin siellä oli Morgan Riley noussut ylivoimaisesti parhaimmaksi. Riley on kyllä aivan ihmeellinen biisti. Ja kuten te huomaatte, niin noin 3 leftinäijää, niin niillä oli paljon paremmat pisteet kuin noilla raitinäijillä. Ja jos te mietitte, että no, Vatanen, sehän on aikas pieni. Niin muistakaa, tässähän on laskettu se pituus myöskin tuohon pistelukumäärään sen jatkeeksi. Plussia, miinuksia, pituudesta ja painosta tietty määrä. Esimerkiksi Johnny Gaudreau sai pituudesta ja painosta miinusta 4,4 pistettä peräti. Ja silti se oli aivan ylivoimainen. Se kuvastaa kyllä siis jotain ihan ihmeellistä ja asioita. Joten tässä olisi tämä tiimi. Vielä olisi yksi juttu hoidettavana. Kapteenien asettaminen. Kapteenikortit. Te voitte hetken veikkailla. Ne on kaikki hyökkäjille, millä mä pistän noin. Mutta kelle mä pistäisin ne? Nyt voitte miettiä. Toinen varakapteeni menee Coglianolle. Siitä niin. Seuraava varakapteenikortti. Virbata vai Helm? Toinen varakapteeniksi, toinen kapteeniksi. Tää Virbata siksi, koska et se saisi enemmän nopeutta, ja Helmi siksi, että se saisi niinku enemmän laukomisia ja käsiä. Mut mun mielestä, kun tää on jo Helmi, se on sairaan nopea. Bödger sairaan nopea. Virbata ei oo niin nopea. Niin senpä takia Darren Helm saa vain varakapteenikortin. Ja näin ollen kapteenikortti menee Radim Virbatalle. Nyt se on valmis, ainakin toistaiseksi. Sitten vielä totta kai. Lindback ei ole luukulla oikeasti sitten noissa peleissä. Me tarvitsemme korvaavan maalivahdin. Tässä pelissä on 2 huonointa maalivahtia, on Patrick Klein 46 kokonaisuus, Jenike 48 kokonaisuus. Ne on Saksan liigassa. Mutta ne on Unrare hopeakortteja, ne maksaa. Mä päätin ostaa 100 semmoisen bronssiäijän, joka on pelin 3. huonoin maalivahti. OHL, Niagara, ja täältä löydetään Mackenzie Savard, 63. Aika halpa vaihtoehto, ei ole se huonoimmia mahdollisia. Tän oli kai 49, oliko tän Savardin oikea kokonaisuus sitten, mutta siinä se aika lailla on. Katsotaan vielä ylivoima- ja alivoimakoostumukset, mitkä mä kaavailin tänne ihan niitten keskinäisten hyökkääpelipaikkojen kunnon ja sitten tiettyjen ominaisuuksien mukaan, mitä vaaditaan YVAV näin ollen. Esimerkiksi kolmosmiehen AV2, semmosia ei, jotka ei ole muualla, esimerkiksi lisähyökkäistöä. Zibanejad, mitä siellä on, puhutaan Zibanejad. 3 tähden tiimi, palkka 62,5 miltsiä, kemia 95, se johtuu siitä, mulla on täällä hyökkääviä pakkeja, kiekollinen hyökkäävä pakki täällä näin. Ei se tuskin se mitään haittaa. Katsotaan, jos se haittaa. Ei sitä voi edes määritellä, miten se haittaa. Mutta se on siinä. Tässä näin. Tällä jatketaan. Ja tämä on teillekin ohjenuora, jos te mietitte, että ketä kannattaa ostaa.
nyt tässä ihan alkuvuodesta, kun varmaan kaikilla tai monilla on se taloustilanne vähän miten sattuu. Niin vielä siitä, että siis pelaisto, jos Darling on Hood Live, niin se olisi se 35 tonnia. Mutta sitten taas nämä kemiakortit, pelipaikan vaihdokset, kapteenistot ja joukkueen vaihtokortit, niin jos ne pistää siihen päälle, niin kuin mä pistin, niin se pistää siihen hintaankin lisää 30-40 tonnia. Jotenka on se silloin aika paljon jo pikkuhiljaa, mutta pelaisto itsessään 30 tonnin teambuildi. Huhhuh. Jotenka kiitos näkemiin ja Matkamestaruuteen sarjan seuraavia episodeja pikkuhiljaa odottelemaan. Mutta se täältä erää. Jengi on lasetettu. Muutaman divarin ajaksi.